Hyvää huomenta, Inderesin kuulijat, käyn analyytikko Joni Grönqvistin kanssa tällä videolla läpi Telian toisen kvartaalin tulosta ja puhutaan vähän uuden toimitusjohtajan prioriteeteista näin ensi vaiheessa. Joni, ihan ekana, niin kun avasit raportti aamulla, niin miltä se näytti? Se aluksi näytti hyvältä, koska operatiivinen tuloskehitys ylitti meidän ja markkinoiden odotukset ja vaikuttaa, että siellä tehostamistoimet on purru hyvin nyt Q2 aikana, mitä yhtiö sanoi Q1 vielä niin kuin lisäävänsä. Tämähän on osittain niin kuin semmoinen jatkuvaa tehostamista, mutta nyt lisättiin vielä näitä tehostamistoimia koronan takia osittain. Ja sitten se ehkä, joka niin kuin hieman negatiiviselle puoleinen, niin yhtiö alkoi taas lisäs kassavirtaohjeistuksen lisäksi myös käyttökateohjeistuksen, ja yhtiö odottaa käyttökatteen olevan toisella vuosipuoliskolla ensimmäisen vuosipuoliskon tasolla. Ja tämä on ehkä hieman odotuksia, tai meidän odotuksia pienempi, mutta toisaalta minkä tämän meidän näkemyseron selittää on se, että yhtiö odottaa koronavaikutuksien jatkuvan Q2 tasolla vielä loppuvuonna, ja me odotettiin ehkä, että alkaa asteittain paranemaan tulostossa, tai tämä koronavaikutuksien teho alkaa pienenee. Jos puhutaan vielä lisää noista näkymistä, niin toi kuulostaa kieltämättä vähän varovaiselta, varsinkin miettii, mitä muut yhtiöt näin on puhunut, niin paljon tuossa vaikuttaa se, että kun Telian päämarkkina on Ruotsi, ja Ruotsi on edelleen semmoinen NS-koronalinko, että tuokse sitä varovaisuutta, ja toisaalta uusi toimitusjohtaja yleensä silloin annetaan vähän varovaisemmin, jotta ei vaan tuoteta pettymystä heti alkuun, niin voiko mitä tekemistä näillä on tuon kanssa? Ruotsi-kysymykseen, niin siihen on vaikea sanoa, että kyllä mä uskon, että yhtiö kattoo tai pystyy näkemään sen niin kuin eri markkinat ja konsolidoimaan ne näkemykset semmoiseen, että ei Ruotsin koronatilanne erityisesti niin kuin vaikuta tai silleen, että peittää muut alleen, en usko siihen. Pitää muistaa, että toi niin kuin tuohon koronatilanteeseen, niin toi perinteinen operaattoriliiketoiminta kuitenkin suoriutui hyvin tuossa ja tulos kasvo vertailukelpoisesti. Sitten tuohon Allisonin tai hypoteesiin, että jos haluaa vetää odotukset alas, niin toki on mahdollista, että on osittain tämä, mutta en mä halua mennä suoraan sen takaisin. Yleensähän kuitenkin kyllä toki niin kuin varmaan niin kuin siksi kysytte, että toimitusjohtajat haluaa vetää odotukset alas alkuun ja putsata pöydän kaikilla tavoin, mikä on mahdollista, ja sitten niin kuin yllättää positiivisesti jatkon kannalta ja ottaa sitä kautta kredittiä. Tämä on toki mahdollisuus, mutta tässä on monta epävarmuustekijää kanssa muutenkin tuossa ilmassa tällä hetkellä, mikä vaikuttaa. Me puhuttiin jo Elisan suhteen, miten korona vaikuttaa tarkemmin liiketoimintaan, niin miten sitten taas Telialla, kun sillä on kuitenkin vähän maantieteellisesti laajempi liiketoiminnan ulottuvuus? Niin, no sama asia niin kuin tuohon perinteiseen liiketoimintaan kuin mitä Elisa kanssa sanoi, että roaming vaikutus voimistuu aika paljon Elisalla, ja nyt tuosta nyt ei vielä saanut eroteltua Teliasta tämän roamingin ja sitten tämän juuri hankitun TV- ja mediayksikön tai Bonnier Broadcasting -yritysten oston vaikutusta. Ja arviolta tuo vaikutushan on suurempi, mitä yhtiö on aikaisemmin kanssa sanonut, niin tuohon TV- ja mediaan koronan vaikutus. Joo. Sitten viimeisenä kysymyksenä, niin tosiaan Allison puhui tuossa raportissa, että ennen kuin 4 raporttia he tulee avaa tarkemmin uusia strategisia prioriteetteja, mutta näin tässä vaiheessa, niin mitä sä näet, mitkä on hänen pääfokusalueet nyt uutena toimitusjohtajana, mihin pitää ekaksi puuttua? Kyllä se nyt, kun hän ensi kertaa tai raportti kirjoitettiin ja niin poispäin, niin kyllähän tässä vahvistui ehkä ne, mitä hänestä on kuullut ja mitä hän on aikaisemmin puhunut muissa medioissa, pari semmoista pääteemaa, ensinnäkin asiakas niin kuin keskiössä ja asiakaskokemus, mutta myöskin ehkä niin kuin tämä toinen puoli, että hän on kyllä todella niin kuin vaatii kovaa suoritusta ja haluaa tulostasoa, että ei tyydy siihen, että yhtiö on markkinajohtaja Ruotsissa ja johtavia toimijoita muissa maissa,
niin ei tyydy tähän vaan puolustamaan asemia, vaan haluaa myöskin kasvaa ja kasvattaa liikevaihtoa. Ja toinen teema tässä oli myös se, että mitä hän sanoi, että hän on niin kuin näitä ensimmäisen parin kolmen kuukauden aikana huomannut jo tehottomuutta organisaatiossa ja myös pääoman osalta, eli pääoman tehokkuuden osalta. Eli voidaan varmasti odottaa, että tehostamistoimet jatkuu ja varmasti lisääntyy ja myöskin niin kuin taseen puolelta niin siellä otetaan, halutaan enemmän tehoja irti.